Oikein paljon tervetuloa jälleen taas uuden Tande vastaan Slipuks FIFA-videon pariin. Elikkä tänään jälleen kerran kohdataan vastakkain näin livenä. Ja tuttu systeemi, elikkä myöskin Slipuksin kanavalta tuttu, myös linkki alhaalta sinne kanavalle. Me pelattiin just äsken matsi meidän välillä ja se on todennäköisesti tullut jo. Ja tänään arvotaan, elikkä arvotaan 3 kertaa se maa, jossa pelataan. Ja niin kuin varmaan tiedätte, tosiaan otetaan aina se paras liiga, elikkä Englannista esim. Valioliiga. Ja sitten kun se liiga on, tavallaan saa pysähtyä ekan arvonnan jälkeen, jos haluaa. Ja sitten myöskin joukkueista 3 valintaa. Ja tänään vieras saa aloittaa arvonnan. Lähdetäänpä liikkeelle, ensimmäinen arvonta ja... Otetaan vielä uusiksi, kun mä painoin, siis, mutta siinä tuli... Ei sama. Otetaan uusiksi. No. No niin, ensimmäinen arvonta ja... Ui. Korean liiga. Mun reaktio, kun mä saan... Eikös näitä saanut vähän tarkastella? Saa. Tuntuu, että tää ei taida olla se... No niin, siinä olisi puhdas 1 tähe. Mä otan eka arvonta. No niin. Ja puff! 1 tähen jengit. Kun ei Austria... Tää on kyllä ihan kauhea. No niin, mä menen suoraan toiseen arvontaan. Eka ei vielä ihan lähe. Ja tuosta. Mitä nää on? Siis mulla on niinku kaikki toivo siinä vikassa. Samoin. Tai siis mulla on toinen. Nyt toinen. Ei! Huhhuh. Ei! Huhhuh. Nyt ei tuu mitään hyvää. Ei voi tulla. Ei mitään paineita, no niin. Mutta Tande kaatuu seuraavan. Maan joukkueella. Ei taas! Okei, okay, mä voin nyt luopua mun oikeudesta Adidas All Starsiin. No, mä en ota sitä. Okei, okay, no otetaan nyt seuraava. Please, joku hyvä. Yes! No niin. Yes. Äläpä vielä luovu yhtään mistään. Ei, mutta mä en halua pelata sillä uusiksi. No joo. No se on sen verran kova. MLS All-Stars olisi. Ensimmäinen arvonta. Täällähän on myös HJK tarjolla. Se olisi joku mainostus, että hyviä jengiä. No joo. Tuosta. Siis tää on ihan rikket. Jos olette nähnyt sen mun videon, niin tiedätte mitä siellä kävi. Otetaan ensimmäinen. Ei niin, aivan valioliike tietysti. Totta. Mä en halua Luton Townia. No eka arvonta. Crystal Palace. Ihan äijän näköinen joukkue. No, seuraava. Okei. Kyllä musta tuntuu, että me mennään 3. mutta ota sen mä vielä. Mä menen toiseen. Ja Leedskin on siinä kiikun kaakun. 7-6 kaikki, niin sopivan, niin sopivan tasasta tahtia. Noin. Ja tuosta. No joo. Victoria no ainakin voi tulla aika niinku... Mä aina sanon 3. No niin. Kato, sun lempijoukkue. Millä chanssillä? Millä chanssillä se on mun lempijoukkue? No miten? Sulla vaihtuu joka kausi valioliigassa. Hypetät. Eikä, mä en hypetä yhtään mitään muuta kuin Arsenalia tältä kautta. En todellakaan hypetä mitään. Siis toi oli just se, tältä kaudelta oli se avainsana. Sanoit, että sä et hypetä tältä kaudelta. Niin, no. Niin, heti kun menee hyvin, niin Arsenal. Ja sä tymmärsit, mitä mä tarkoitin. Siellä on höyperikin noussut, skippiä voidaan skipata. No sullakin on kyllä hyvä jengi siellä. Joo. Tällä kertaa ihan kasassa. Et ei se siitä. Siis tää on ihan kasa. Jää kiinni ikään kuin Sanchez. Danjuma on kans Tottenhamissa. Paljon muokkauksia tarvitse. Meillä on sen verran vahva remmi. Bentancur. Skip. Siis 5 pakin forma, toi on niin Tanden näköinen tiimi. Ja tällaisella tiimillä lähdetään nyt sitten päivän itse asiassa. Täällä kyllä haisee. No perhana, nyt kun sanoit, niin lähetetään no niin, tosta. Ja nyt me tehdään vähän semmonen hassu. Davis Camina. Davis pois ja Danjuma Camiks. No niin. Tällainen, miten sit se LVP:nä? No joo. Lukas Moura vaan 7-8. Joo. Ja ei muuta kuin lähdetään matsiin, ja tänään tulee tiukka matsi. Victoria Pilsenkin on tuttu joukkue mestareen liigasta. Mitä sä sanot siihen, että sun varmaan matalimman pelaajan reitting on korkeampi kuin mun korkein reittet?
7.5. No, mulla on 7.8. Niin. No. 7.6, anteeksi, tossa oli toi. Ei, 7.8. Oho. Stanek. Mut Veska ei lasketa, ne on kaikki yhtä huonoja. Totta kai lasketa. Älä. Kato, Kobe. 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 Kobe One Kenobi. Kobe. Tosta. Siis heti alkaa kaun. Täällä on paljon hauskempaa tuossa Adidaksella. Tulee enemmän semmoista motia kaataa toi Tottenham. Niin. Danjuma, Sieltä haetaan nyt vähän tommoista pientä vinkkeliä, uutta näkökulmaa niin sanotusti. Pedro Porro siitä haetaan. Porrolta pistää. Ai, ihan hyvä. Sun fyysiset pelaajat lukee tilanteen fyysisesti. Jos sitten kohta lopetat tota, niin... Ai mitä? Fyysisyyttä vai? Fyysisten pelaajien luettelemista. Meihin kommentoi. Noniin. Kato! Kato! Hei! Loris! Ei! Oi! Ei! Loris, come on! Sä oot kyllä yhden miehen joukkue. Pari torjuntaa. No katsotaan tämän matsin jälkeen. Mikä on pari? Ivan Perisic. No niin. Sulla on aina ollut vaikeuksia lukea. Hei! No, omatkin pelaajat kaataa toisiaan, niin... Ei, kyllä toi tasapaino, mikä... Pilsenin... Sä saat fyysisesti noin. Ja Chori ei lähde nyt mitään. Ei, miksi sekin arkaa aina? Hei, mitä mun maalivahti teki? Mitä se teki? Sitä. Ei mua mitään. Sä et tiennyt, miten sitä liikuttaa. Missä se tapahtuu? Mä sanon, missä. Painoit tätä oikeita tattia varmaan kovempaa, niin sit se liikutti. What? Kaveri lähti vaan karkuun. Ei, mitä Loris täällä yhden miehen joukkue. Mitä tää sanoo? No se kusi ihan sun omiin muroihis. Hei. Ihan. Harry Kane! Ei! Saakeli, se olisi ollut kyllä siellä. Mun puolustajat on kyllä sellaista ilmaa. Kein vaan tulee sit läpi. Tosta! Moura! Kato. Sä oot yhden joukkueen mies. Yhden. Siis sulla on aina ollut vaikeuksia muodostaa lauseita. Come on! Ei saakeli, siellä on kyllä nyt sellaista niin sanotusta... Mitä mä just sanoin? Hönkää päällä. Siis nää videot pitäis käsikirjoittaa, niin ehkä sä osaisit puhua. Ehkä tuli sitä järkevääkin. Mä alkaa pelottaa tää Shoru, aina tapahtuu jotain. Aina maali ainakin lähellä, jos se tulee. Joko Lorisia jänistyttää tai ihan mitä tahansa voi tapahtua. Kato, pikkukikka. Noin. Oi. Annappa ei tänne saakeli. Se. Ei saakeli. Mä en... Kopi. Nyt rupes vähän... kuumattaa tää ottelu! Varsinkin kun nää syötöt on ihan shaibaa. Tää vitsi. Defense! Varo! Ei saakeli. Harryn pitäis just nää hoitaa. Tän näköistä pikku syöttelyä ja... Psykokororororaa karkaalaa. Perhana! Tää nyt on... Tää hallinta on parannut tästä niin sanotusti ihan täysin käsistä. Pikku kulmakuviot. Ja Sykora on tunnettu juuri näistä yläriman kilautuksistaan. Tuota tullaan vielä ihastelemaan vuosienkin päästä. Ai jaa. Miksi sitä ei, jos se meni ylärimaan, niin... No mut mieti suurta Tottenhamia vastaan lähes maali. Noo, ei! Yhden pelaajan ajatoi tässä. Kippi Antoni. Sulla ei ole mitään omia argumentteja, samoja vaan toistetaan kuin ei, mitä isoveli. Miksi mä syötin tohon? Nyt vaan pitkää pal... Purkakaa se nyt!
Perhana. Saisko se vaikka yli kenttä? Isi mee sinne. Vaihtoja. Mä en tiedä mitä vaihtoa tekis. Näkkö tilastot? Woodruck. En näe. No niin. Kyllä melkein tota... Mä en kyllä itseasiassa tiiä. Mitä me oikein laitetaan? Richarlison ja Kö. En tiiä. Ehkä mä laitan Bissouman. Hei, Bentancourin tilalle sitten, no skippeemmästä, se sen joon. Richarlison. Se ei kyllä maaleata. No ei se kyllä, mitä jos se tänään tekisi? Pistää Richarlison, pistään Danjuman tilalle, elikkä. Me otetaan itse asiassa vähän tämmönen niin kuin nopea pelaaja pois, ei niin nopea pelaaja tilalle, eli hyvin ei-tandemainen siirto. Ehkä se on juurikin se niin sanottu deal breakeri tässä ottelussa, miten mä sitten lopulta tämän ottelun tulen ehkä toivottavasti voittamaan. Nimittäin heti ainakin lähtee hyvällä pallotrillillä toinen puoliaika käyntiin sieltä. Ei kuitenkaan. Sanat ja teot ei kyllä vastaa toisiaan. Ei saada vaikka kuinka haluttais. Ei, mikä putku! Ei! Sinne ei, menee! Ei, mä en nyt... Tää ei oo se peli, mistä mä oot suostunut tämmöseen. Blakkanna! Mä muistan, että sulla on joku yhden tähden tiimi, sen takia mä lähden tuota... No, ei tähden mikään viiden tähdenkään. Mut on se aika, niinku, on se ihan hyvä. Kuitenkin. Onks sä perillä, kuinka monen tähän jengi tää on? 3 Noni. Et sä niin kuutamalla, no niin. Mitä näytät? Son! Oho, kuoli tulinen kuti. Täytyy taas kehitellä jotain. Mä teen semmosenkin niinkin radikaali, että Son nyt tulee kämiks. No. Mä haluan vähän niinku voimaa tohon. Ja ei! Mä itseasiassa teen niin, että tää nyt voi kuulostaa todella tyhmältä. Son kärkeen, eli nopeutta kärkeen, kyllä. Ja Kane kämiks. Nyt on kyllä ehkä tandemaisin juttu taas, mitä kyllä. On nähnyt. Ja siitä! Ei! Miten ei? Mosquera on tunnettu näistä nousuista. Tuttu TV:stä. Nyt alkaa. Nyt menee Vydra! Ja siitä! Oi, kun ei nouse. Lippu salkoon ihan vielä. No niin. Ja siitä! Snipudin jo taklaa aivan täydellisesti. Hei! Noin! Come on! Yes! Yes! Heti kun sä aloitit noin, niin sit se meni sen ajan, että Hikitanden yes, paluu ja hoiväri. Sieltä tulee hoiväri. Ja sieltä filmaamisesta korttia. Yes! Come on! Tulihan se tasoitus sieltä. Ei pysty Snipuksin paras pelaajakaan tänään. Tätä täysin valloittamatonta hyökkäystä estämään ei voi yksinkertaisesti yhtään mitään. Se oli täydellinen vastahyökkäys. Näin. Ja siitä napataan palloa. Hei! Ja nyt ei ole enää niin kiire. Ei saakeli, nyt on nimenomaan se kiire. Ja sieltä, miten toi saa aina pidetty sen pallon? Jotenkin mystisesti. Vapaari, noni. Eiköhän on vapaarista tunnettu nimittäin lyhyistä sellaisista. Siitä jättö. Nyt! Mitä? Siis et nyt oo tosissas tonkaan. Et nyt oikeesti. Mites me tehdään? Mennäänkö me jatkoajalle vai pilkuille, jos menee tasa? Ainahan me ollaan menty jatkoajalle. Jaha, sitä halutaan lisää piltseniä. Ei tää mene jatkoajalle, koska mä en halua tietää miksei menis. Voi tää ei mene jatkoajalle, koska... Ei! Mä oon tottunut siihen, että tietyillä pelaajilla syötöt menee omilla, mutta sit näillä ei oo ihan ymmärrettävästi saman tason passingia. Luoja, no. Hyvä. Jatkoajalle mennään. Jatkoaika. Otetaanko taas vähän vaihtoja? No, vai, mutta ei tarvi lyödä. Ei tarvi käydä aggressiiviseksi. Klassikilla. Sitten se menee jatkoajalle. Ootas. Mitäs sitä sitten vaihtoja ottais? No mä tiedän kyllä, kenet sä subaat pois. Me subataan nyt toi, jolla on kortti. Se sen joon tulee. Tää on edelleen ihan kasa. Tusta. Kulusevski itse asiassa tulee höyperon ihan loppu. Kane tulee kuitenkin vielä jää keskikentälle. Kulusevski tulee.
tänne laidalle. Ja Richarlison kämiksi, eli vähän tämmöstä, vähän taas semmoista rotaatiota, saada uusia pelejä. Mä en halua, kun silloin voi tulla joku hyvä vetopaikka kuitenkin. Tai joku puskupaikka kulmasta, niin me ei sitä pois sen takia. Ihan periaatesyistäkään oteta. Onko sä tehnyt yhtään maalia kulmasta tässä Fifassa? Olen. Itse asiassa mä voin lähettää sulle jotain niin sanotusti parhaita paloja, jos sä... Mutta joo, no niin, mitäs mä tässä oikein löpisen, kun sieltähän Snipuks yrittää jo jotain... Siis kun nää on jostain hidastetusta. Älä nyt. Just tää on sitä niin, ei voi. No niin, pelattiin kätevästi kaverin jalan kautta pallo ulos ja näin sieltä Sesenjoon juuri kentälle tullut pistää. Ai yrittää sieltä. Tällä jengillä on mennyt vähän niinku se... Tällä jengillä on niinku vaikea yllättää missään tilanteessa, se on niinku... niin hidasta. Vitsi tää Richarlison, mihin se oikein menee? Mihin se oikein menee? Mitä toi lähti kiertämään? Se ei niinku... Älä naurata nyt. No kun se ei nähdä tota palloa, se... Ei saakeli. Hyvä. Hyvä. Vidra. Ei. Siis miten se one man team, niin kuin tiedätte. Come on. Mistä? Mister! Yes. Oikeesti, mitä täällä nyt tapahtuu? Toi on tää... Miten mä en saa maalia? Äijä. Hei. Siis mä en voi käsittää näitä mun joitain tilanteita. Nyt! Se sen jo. No, siis mulla nousi, jollain parilla inspektetko, ei mutta nousi joo. Parilla tosta ton varttin aikana. Mä en saanut maalia. Oot saanut, vaikka mitä? Mä en ollut silloin vielä ränkki 1 pelaajakana. Voi helppi. Ei oo todellisen totta. Come on. Teppä maali, niin mennään rankkeen. Älä lyy. Ai. Anteeksi. Mä oikeesti haastan sut oikeuteen. Videotodiste. Ei mitään en mä halua tuolla. Mä teen. Se olisi ollut hauska mennä rankkareen. Mä niin voitin tän pelin, mut sit mennään rankkareen. Ei todellakaan käy. Okei, no pelaa nyt sitten. Totta kai mä pelaan. Ei mulla nyt käy mikään säälimaali. Nyt! Ota! Voi hyvä tavaton viimeinen chanssi. Se on kuulkaas pojat, nyt tai ei koskaan. Siitä! Vielä löytyy pallo ylöspäin, Vidra! Ei oikeesti. Noniin. Ei voi. Ei. Mä en vaan ois pitänyt koittaa ohittaa Loris tai jotain. Tosta. Sinä. Ei, tää on niin hidastettu. Tää on niin. Et sä saanut sitä en maalia. En saanut. Käsittämätöntä. Ei. No. Kyllähän tää nyt niinku ois se uskomattoman nolo ollut, jos mä olisin saakeli tän matsin hävinnyt. No ei se nyt niin kaukana ollut. No ei, mutta tota... Mitä kun sillä on sun ihan selvä voitto. No joo, mutta lopulta ihan niin sanotusti suvereeni 3-2 voitto. Kato kuinka paljon tarkempia sun vedot oli. Mulle ei niinku mennyt mikään targetti. Niin. No ei siinä. Mut sun triplaukset. Missä sun hirveitä. Triplaus? No tuolla oikealla ja vasemmalla. Jaa, noin prosentit. No mutta sä oot vähän, sä oot aina ollut vähän huonompi vetämään näissä filmatseissa, että vähän sinne tänne. Näin. Hei, kiitoksia paljon Snipukselle tästä ottelusta, oli kiva saada tästä sitten oikein tämmönen rehellinen voitto. Ja jos näitä lisää haluatte, niin pistäkää kommenttia ja tykkäystä tulemaan, ja Snipuksin kanavalta linkki alhaalla löytyy myöskin matsi. Ja yes. Ei siinä. Jos piditte videosta, niin tykätkää, tilatkaa ja kommentoikaa, ja jos ette pitäneet videosta, se on sitten... Voi. Et sä sanonut mitään? Ei, se on mun tehtävä.